ei me olla tää kohteessa. Jotta sekin loppuu. Turha ammut, ei meillä oo mitään vittu. Joo. Fuck you. Mennään tonne tontin sisään. Täällä on arkkuja. Vittu tokana, saatana paska. Saatana paskaa. Ekana! Vittu peli loppu. Katsotaan pystytäänkö. Mihin tää homon yrittää kiipeä? Mennään vittu. Vihollinen! Kato mikä murha vittu! Jumalauta jätkä! Oi saatana! Vittu mua! Oi vittu! No niin. Toi tallennetaan.